pari-kolme viikkoa sitten oli. Mutta Juha Vainikin on tällä hetkellä, se on monissa muissa töissä niin kiinni, että... Terve vaan. Terve, siinä olet just, mainitaan sinun nimessä. Joo. Että tuota, oikein, sen tärmään on tullut kymmen niin. Kaikkien tekstikot, jotka jotakin haluaa, oli yhteydessä mukaan, mä oon ruvunut töihin Raul Reivarin kanssa ja Krissi Johanssonin kanssa ja Tuula Valkama on ryhdistäytynyt. Onko? On, se on tehnyt pari hyvää juttua, josta Henriks otti just yhdessä, oli Valkama teksti. Joo. Mm-hmm. Niin, no tota, kun se... Tule vaan! Pannaan toisiksi aikaa. Joo. Niin, mutta mennäs vielä tuohon ihan tuohon tekniikkaan, että tuota... Että jos puhuttiin aikaisemmin justiin tuosta Ruben Illumarin kaudesta ja tuosta tango-systeemistä, ja se itse just sanoi, että monet sun tangot vois olla vaikka slow-fukseen ihan hyvin. Nimenomaan, joo. No. Kuitenkin tää sun mieltymyksessä näihin mollikappaleisiin, sehän on jo hirveen vanhaa perua niinku tässä... On. Se on todennäköisesti geenissä perittyä, todennäköisesti äitinen puolta Karjalasta, johonka tämä Venäjän läheisyys laulaa ja vaikutteet on vaikuttaneet yleensä. Mä oon semmoinen optimistinen pessimisti noin perusolemuksesta, ja jostain sitten niin molli on parempi kuin duuri. No tota, joo, ja... Tämä vanha vitsi, että blueshan on aika huippu, mutta molli blues on vielä parempi. St. James Ingemeri, niin siinä se on. Olemassa on toi, mutta se on. Joo, sä tunnet kappaleen. Kyllä mä tunnen, joo. Se on sitä. Niitä on aika vähän mollibluusia, niin kovin paljon. Ei ole kovin paljon, mutta kyllä ne on kaikkein parhaimpia kyllä. Joo, näin kyllä. Ja joku House of the Rising Sun, sehän on mollibluusia myöskin. Joo. No voisi tietysti ajatella näin, että tämä on sun menestymisessä yksi salaisuus, ehkä just tämä mieltymys molliin, taikka se, että siis tämä sun mollitajuus. Ja Suomen kanssa on molli kanssa, mutta tämä yleensä on kestänyt, jaa, koska Suomen kanssa on näin molli. Maailman kansasta suurin osa on mollikansoja, ehdottomasti. Venäjä, on, vaikka se on ripaska, mutta ei se mitään tee, se on mollikansa. Unkari, Italia on mollikansa, Ranska on ilman muuta mollikansa. Koko Etelä-Amerikka ja Keski-Amerikka on mollikansa. Kaikki ne mollibeginiin ja muille, ja koko kansanmusiikki. Ja no sitten on tietysti Afrikan maista vaikea sanoa, puhutaan länsimaista musiikista, samoin arabimaista, mitä se yleensä on. Länsimaisen korvaista voi ymmärtää, ja Kiinassa taas, ja Japanissa on tämä pentatoninen asteikko, joka ei ole duuri eikä ole mollia, mutta kyllä se on perussävy on molli, ei sitä mikään perus. No tota, mennäs vielä tähän näihin aikoihin, niin nyt puhuttiin silloin, että suomalainen filmiteos oli semmoisessa alhoissa silloin, että tehtiin semmoisia viihde-elokuvia, ja se oli aika... Rillumareita, ja silloin niin kuin musta kriitikot oli kovasti filmiä vastaan. Voi. Ja samalla lailla on vedetty sitä, että suomalainen iskevä musiikki, niin aika paljon lepää just se saman rillumare-systeemin varassa, ja tota, että se sitten se niin kuin muutos tapahtui vasta Lavrikossin myötä, ja sitten tässä 60-luvun lopulla, kun tuli tämä poliittinen musiikki, että miten sä sanot siihen, kun jotkut niin kuin väittää, että sä oot pilannut niin kuin Suomen kansan maun tavallaan näillä? Joo, kyllä, tiedän oikein hyvin. Mä sanoisin näin, että eri maiden ja eri kansojen se perusmaku, mitä itse kullakin on, niin ei sitä kukaan pysty pilaamaan, eikä sitä kukaan pysty mihinkään parantamaankaan. Ei se ole missään maassa onnistunut. Millä sä amerikkalaisen keskivirto-ihmisen musiikkimaan pilaat tai nostat? Et millään. Se on se, mikä se on, ja muoti. Se ei katso, mitä on. En mä osta siihen voidaan iso vaikuttaa, paitsi silloin tulee politiikka ja osastava juttu ja sanoma juttu, niin se on eri juttu, mutta silloin pelataankin toisenlaisella kuin puhtaalla musiikilla. No entäs... Jos ajatellaan Suomen kanssa tällä hetkistä siis perusmakua, niin jos näet suosikin tilastoita, tietysti nämä diskohommat ja muut, ne on nimenomaan originaaleina, mutta ne loput, ne kotimaiset originaalit, mitä ne on sua vasten aina painautuisia, ja ne on senorita parfavor, jotka on beat, molli, humppia. Mm. Se on se kaikkein tärkein sektori aina tulee olemaan. Miksi se muuttuu? Ja jos ajatellaan nuorisookin, niin nehän nykyään tuolla humppaa ja ne latsi valssia, tekee mitä vaan. Ja vaikka ne aluksi on muodin mukaan kovasti mennään diskoon ja pompitään ja hypitään, mutta sitten kun ilta vanhenee, niin sitten nojataan toisiinsa ja ollaan niin kauhean rakkaita ja surumielisiä ja haikeita. No entäs tekstistä, miten tärkeä teksti on ollut sulle siinä mielessä, kun tuota, puhutaan nyt paljon, että nykyisin on niin tommosia osallistuvampia tekstejä ja tuota,
ennen oli liian semmoisia tyhjänpäiväisiä tekstiä, sanotaan, että oli tämmöisiä. No joo, tyhjänpäiväisiä tekstiä on, jos ajatellaan, katsotaanko tämä diskohomma, niin mun mielestä sekä se musiikki. Mä väitän, että Saturday Night Feverista ja Greasista ei yhtään iskemään ja elämää, ei yhtään. Ja musiikki ei puolestaan ja se teksti on ihan höpö. Ja esimerkiksi tämä Helispaan kanssa tämä yhteistyö, niin jälkeenmäisen vasta noin tiedosta, silloin mä olen tullut ajatelleeksi. En mä sano ihmistä, että Helispaan tekstit, ne on höpö kyllä, niissä on joko piilevänä tai sitten suoraan sanottuna määrittyjä positiivisia inhimillisiä ajatuksia. Ja tämä oli ehkä yksi syy, mistä mä viihdyin Helispaan kanssa, koska tosi tiedottomasti, mutta minä kannatin itse niitä samoja asioita. Siellä on sanottu positiivisia, hyviä, inhimillisiä asioita, jotka sanotaan nykyään räikeämmin ja kylmemmin ja kovemmin ja politiikkaa mukaan luottaa. Se oli vain yleisimmistä hommaa tähän Helsingissä. No miten sä itse suhtaudut tekstiin? Siis mikä sulle on tekstissä niin ollut tärkeää, kun sä oot säveltänyt? Sanotaan, että mennään vielä sinne 90-luvun lopulle ja 50-luvun alkuun. Mitkä oli ne tekstissä ne määräävät tekijät? Mihin? Mä sanoin näin, että siksi olen surunen ja liian kukka, jotka vannipettä jatkuvasti elävät, niin ne lähti kyllä musiikista. Kerttu Mustonen tosiaan nimenomaan sanoi. Yleensä toi sanottamisfraasi on sikäli päin helvettä, että nykyään sanotaan, että jaha, että soitetaan Sibeliuksen Finland, joka on sanottanut Aleksis Kivi, niin sehän on, tai Koskenniemi, sehän on naurettavaa. Eihän niin me sanotaan, taidesäveltäjä muuten hän on säveltänyt runoa, kaikki laulussa. Että sano, siinä mielessä käyttää sanottaja, se on ihan väärä. Ja ihmettelen radios jatkuvasti, kukaan ei älyä tätä asiaa. Jossain pakinassa puhuu sitä asiaa vähän, että eihän se ole, jos on joku runoa sävelletty, niin eihän se ole silloin sanoittanut mitään musiikkia, vaan se on sävelletty siihen runoon. Silloin kun joku mietin jonkun musiikin ja joku sanottaa, se on toinen juttu. Joo. Mutta jos joku runo, mä aloitan jotain runokin ja sävelen sen, niin eihän se ole silloin sanottanut mitään, vaan se on runo, jonka joku on sävelletty. Se vaan, että tietysti minun perusluonteeni mukaisesti toiset tekstit voi olla miellyttäjä ja toiset ei. Joo. Yksi mikä tietysti on ollut aika määrävä, että sä en ole tänään uskonut siihen riimiin, että siis riimi täytyy olla, että se täytyy niin kuin jäädä ihmisen mieleen. Tämä on myöskin kysymys, josta muutakin kysyä, mä voin kysyä sen sinulta tällä hetkellä. Mistä se johtuu, että kansainvälisesti muutama poikkeusta lukuuttamatta yleensä ei ole menty vapaaseen mittaan iskemäteollisuudessa? Sano, mikä on syy? Vastaus tähän kysymykseen, että se on se riimi merkitsee. Niin, katso, koska jos sä ajattelet jotakin vapaata mittaa, niin millä sä sävelet, että se jää ihmisen mieleen? Ei millään. No, kyllä muuten biitistä ja muut olisi mennyt jo vapaaseen mittaan aikoja sitten jo. Mutta ei ole kukaan mennyt, koska tämä riimi ja määrätty rytmi siinä sekä tekstissä että musiikissa, niin se on se, joka tekee sitä, se jää mieleen. Ja se on joku vapaa mittainen juttu, niin kukaan sitä perukaan muista. Poikkeuksia lukunottamatta ja sanomajuttuja lukunottamatta. Mutta se tekniikka täytyy olla, ja sen kanssa mä oon aina joutunut pelaamaan uusien tyyppien kanssa, joilla tekniikkaa, niin mä oon pakottanut oppimaan tekniikkaa. Aina Veksi Salmeen myöden, ja nyt Raul Reimanen Krissa Johansson itkee monta kertaa, että ei tämmöistä puolisolta, ei tämä käy, kyllä se pitää olla jämpti. Mutta silti se, mitä sinä sanotaan, niin se ei saa huonontua tekniikan vuoksi missään tapauksessa. Että tekniikka ei saa määrätä sitä, mutta kyllä tekniikka täytyy olla perfekti. Teksteistä vielä, niin tuossa aikaisemmin joskus olet sanonut kolme asiaa, joita ei saa rääviä, että on Jumala ja Kekkonen ja neuvostot. Erilaiset jumalat, uskonnot. Uskonnot, joo. Ja Kekkonen neuvostot, joo. Niin siis tämä on sellaista isänperintöä sulla, tämä kodinperintöä, että sä suhtaudut uskontoon yleensä aika noin pieteetillä ja hyvin. Mä suhtaudun, vaikka mä itse varsin en ole uskovan millään tavalla. Mä oon fataalisti lähinnä, mutta mä en katsonut, että jos joku ihminen uskoo johonkin, niin ei sitä saa pilkata siitä syystä. Eikä panna halvalla. Eikä olla olevinaan nervas tässä. Esimerkiksi tämä mistä nousi häly tästä, että se kurja matka mies maan, niin ensinnäkään se melodia ei ole yhtään sama kuin mitä Palvoran virressä. Ja se, että otetaan tämmöinen vanha virsi ja laitetaan ja säveltänyt sanat, H. Malmivaara kautta Tuomari Nurmio, niin se on kyllä, ei tuommoista saisi tehdä. Ei tuommoista saisi tehdä. No juu, se ihan totta. No, sä et ole koskaan kuitenkaan sitten sieltä selvätänyt tämmöisiä tuhmia lauluja. No juu, kyllä ne pikku tuhmia. Ja ei me olla tuosta patinoitua pornoa, sehän muistutaan vaan näitä näistä kansan jutut, jotka on patinoitu jo kansan, ja eivät ole siinä menossa, vaan seksuaalisten tunteiden patoutumia tukkitoimalle ja muulla. Niin niillä on tietysti arvoisia, ne on fiksua, ja sitten ranskalainen fiksu porno. Joku fiksu juttu, se on kiva, mutta porno vaan tehtynä pornon vuoksi, niin mitä...
ei se oikein mieletä. Mä en tässä suhteet Neuvostoliittoon. Nyt sä itsehän aika myöhään kävit siellä uudemman kerran sen sodan jälkeen. Niin, vuonna 70 meni ensimmäisen kerran. Niin. Se on tästä Karjala-hommasta, joka mä rupesin tiedostamaan jatkosodan aikana. Mä olin ilomatsissa, että jaha, mä äitin täältä kotoisin, jaha, tänne pitää tulla katsoa. Ja se Karjala merkitsee sulle semmoista aika tämmöistä, onko se on semmoista nostalgista? Semmoista, se, että, on sitä. Se on sitä. Että sä mielellesi pyörit siellä. Ja... Kyllä, kyllä. En voi kistää sitä, enkä halua kistää. Joo, siis, en lähde niin kuin Neuvostoliitto, vaan Karjala ystävällisesti. Niin, niin mä olen Karjala, joo. Mutta riittää, kun viime kertaa kävin siellä Syväriitalolla, missä oli 2 vuotta juuri suoreilussa, niin tavallaan meni mielenkiintoista kyllä Moskovaan. Mä menen kyllä Javaappiin, jos se on kävi ennen joulua. Mm. Nehän ottanut siellä, ilmoittanut, että siellä joku Nikolai Natsiuk, niminen nuori kaveri, levittää muutaman vanha juttu ja Koiteri, Täysikuu, Leningrad ja yksi alaspäin juttu, miksi näin se levitetään siellä. Mm-hmm. Yksi Kaleva Halosen uusi juttu, jos tulee rahaakin. Mm-hmm. Ja sitten muun muassa sinne. Löytetään myöskin se. Ja usein ottaa. Mutta se vaan, että se tariffit on niin kauhean yksipuolisesti muuta, että alaspäin lasket, jos sun pitää 100 000 levyä, niin se vetää saa 600 markkaa. Että siis se ei missään suhteessa, mutta kyllä se siitä järjestyy ajan mittaan. Ja kansainvälistyy myöskin tariffit puoli ja toisin. Mutta ne ottaa siinä varovasti asia, kun ne niin uusi asia heilissä. Vääli 6 vuotta vanha vasta. No okei, mennään vielä taaksepäin tuonne. Sä keikkailit sitten ja 55 ja sitten sait tarpeeksi. Johanna Saattoralla panin kurtun tuohon. No, keikan jälkeen. Tiedätkö, missä se kurttu muuten on? No, mä kävin tässä 3-4 vuotta tuolla Uhtolla, siis nykyskalvalassa, missä edes Lennut ja Runolat oli. Ja katsottiin niitä vanhoja runokyliä ja oltiin siellä yksi yö ystävien kanssa, ajettiin moottorivenäisen lähelle Vuokkiniemeen. Mutta siellä kalamailla siellä ja kalastettiin ja syötiin rantakalaa ja juotiin siinä kalvalaisessa hämyisessä heinäkuun yössä juotiin tuota egyptiläistä rommia. Tuota aina uskomaton, pitänyt vähän konnekkiä ja viskiä, mulla oli sitten mukana juotin sitten ne loput. Niin tuota, siellä mä ajattelin, että mulla on vanha kurttu, jolla mä soitin vain 10 kertaa. Spesiaali, se kaveri, mikä se nyt, joka tappoi itsensä, se mut teki. Ja mä soitin sille noin 10 kertaa, ja se oli täysin kunnossa ja täysin okei. Niin ne sitten sanoi ystävälle, että järjestäkää lupaa ja joku vie sen ja järjestää se kurttu sinne Kalevalan musiikkiopistoon. No se meni sinne 2 vuotta sitten, ja siellä se on nykyään joku tyttölapsi siellä soittaa toimikäinen kurssulla. Se on ihan oikea paikka, missä se on. Lähetin sinne sitten. Siellä se on. Ihan oikealla paikalla. No niin. Sä sait kylläksi toisen keikkaan sillä 55. Suurin syy oli siinä se, että pianoa mä yleensä soitin, että vibraavelle. Kurttua soitin vain silloin, kun oli pakko kuulla pianoa yleensä. Mm. Ja tangoissa kyllä, vaikka oli pianokin. Se oli minun soittotapa, joka on tämmöistä suht intensiivistä ja otsakurtussa ja niin edespäin. Soitan intensiivistä se, mitä soitan, niin se tuli fyysisesti jumattavan raskaaksi. Mä hikosin liikaa ja se on aika raskasta hommaa tää, kun sitä, jos on tämmöinen fletkusti, niin silloin se raskasta, mutta mä en voi soittaa niin. Niin täytyy painaa palkata yhteen ja vetää kerta kaikkiaan soittaa sitä, mitä soittaa. Niin mä kyllästäisin siihen hirvittävään hikoamiseen ja raskaan se hommaa ja se oli pääsyy. Mutta vieläkin nytkin, mä nyt on pianoja ja se on vanha Evergreen, se on helvetin hauskaa hommaa. Sitten ei pääse mihinkään kerran. Ei. Ja mun on se ihminen, joka näyttää olevansa pelimanni ja pystyy sen jättämään, niin ei se ole koskaan pelimanni ollut. Se pitää olla kaikkea ja sydän ja koko sydämen, että mulla olisi kuultu mukana. Joo. Ei sitä voi jättää. Se on minusta aika määrävä ollut tällä alalla, että nämä sun ystävätkin täällä niin on ollut aika lailla pelimanneja sen luonteelta. Nimenomaan joo. Olisiko kertonut tuon Moskovan reissulla, mitä mä siellä teen? Mettänä. Jaa, se oli siellä, ja sitten Vaabin, joka on ystävistä Vaabin ihmisten kanssa, niin sitten siellä ne on tuota säveltiä ja oli semmoinen istu tuosta keskipäivästä, oli illalla se päällä, niin siellä oli muun muassa tämä Oskar Feldsman, joka Mustanmeren valssin säveltä, joka soitti sen ja lauloi sen siellä ja muut soitti sen. Mä ajattelin, kyllä, kun täytyy soittaa ja minä tein saman tämän, kun mä aikoinaan Petriskoissa tein, että sitä ei tein. Tulkki, mulla oli tulkki mukana, yksi tulkki koko ajan. Ja sitten menin sinne ja että mä en olisi soittanut kyllä 23 vuoteen enää ammatikseni, mutta että
Teka odotat, että minä jotain soitan, niin minä tietenkin soittaa. Mä sanoin, että minä soitan vähän erilaista musiikkia tässä. Että minä soitan ensin tuota Tiedemasterin yksi kappale. No sillä on vain 16 tahtia, mutta kun on tarpeeksi hyviä, niin se riittää. Mm. Soitin vähän jatsotaan turostavalta iltaan. Mm. Applotsi likotin. Sitten minä sanoin teille yhden kappaleen, jota mä en koskaan soittanut. Tosi minä olen sen verran vaatia, että soitin se Petsuskoista tehdä tämän saman tempun siellä konsultuksessa. Se on yksi pikkuinen kehtolaulu, kun mä sävelsin vuonna 49 laulavan sydänimisen elokuvaan. Ja nyt mä soitan sen. Soitin sen, se on semmoinen soitututkielma. Ja vähän, siis suht moderni noin. No sitten mä sanoin, että jaha, että koska... Että tää on siis tuota... Niin mä soittin tää, mä en koskaan soittanut. Mä johdan sen elokuvaan, nyt mä soitan sen ensimmäisen viimeisen kerran. Sitten voitte jää, että tasapuolisen vuoksi niin tuota, Neuvostot on suurvalta, mutta USA on myöskin suurvalta. Se on myöskin musiikkivalta. Miten soitan tuota yhden Anna Nevekirin USAsta, jonka nimeltä Georgia on my mind. Soitin sen. Applaus tuli kotiin. Tulkki sanoi, kun me oltiin mennyt pöytään istumaan, että miksi ei huomannut, tai miksi minä huomannut, että Georgia, sehän on Gruusia. Mutta minä en hiffannut tota, se olisi tehnyt sitä vielä, että jaha, siellä on Georgia, siellä on Gruusia, Georgia. Mutta he jäi sanomat. Se on hieno juttu, jaha, tässä on Georgia, vai mä? Amerikkalainen. Kyllä. Petrusko, sä mietin yhden arvauskilpailun. Semmoisen, minä annan vähän lisää vihjeitä ja sanon, että mä soitan kolme sävelmää, jotka on tuota, erään kansainvälisesti hyvin tunnetun evankelisen säveltäjän säveltä. Se on Irvin Böyli. Soitin Always ja mitä mä soitin Alexander Rechtamäen ja muuta. Sitten minä tenttäsin niitä ihmisiä, annoin lisää vihjeitä, että jaha, mistä tämä sitten selvisi, jaha, se on amerikanlainen. Mä tiedän, että se on melkein 90-vuotias, mutta mistä maasta se on kotoisin, missä se on syntynyt? Se sitten katseli ja mä annoin lisää vihjeitä, että pikkusen sitten yksi suomalainen kaveri hiffas, että se on venäläinen, mä että niin on. Se on syntynyt Uralin takana vuonna 1888. Se on venäläinen. Jaa. Applaus tuli taas kotiin. Venäläinen, joka on sitten säveltänyt amerikkalaista, siis eniten amerikkalaista musiikkia, niin, mitä niin, voi ajatella. Kyllä, joo, venäläis syntyi. Näin se on. Näin se on. Siberias syntyi. Kyllä, kyllä. No mennään sitten niin myöhempiin vuosiin, sit, kun sä lopetit keikkailun sitten ja sulla jäi niin enemmän aikaa sitten tehdä muuta kaikkea sellaista, niin sä teet enemmän levyjä ja enemmän... Silloin se voisi sitten enemmän... No kun en enemmän tehnyt levyjä, kyllä se oli... Mä tein silloin jo tuon lopussa 50-luvun alussa, ei se olisi sitä muuttanut. Mutta sitten se pikkusen painopistettiin, että siirtyi vähän elokuvamusiikkiin ja levyjen tekoon tietysti. Ja kaikkea mun askeltanut sitä, kun mä tulin vuonna 55 Fatserin palveluksi. Joo. Hieneko yksi päivä. Joo, niin kyllä. Nyt tulee 24 vuotta, kun mä oon ollut Fatserin palveluksi. Varmasti virallisesti, mutta mä en katso olevan kyllä kauppanoksen palveluksi vuodesta 38, jolloin me ensimmäiset rallit tuota Limberille järjestiin. Ja mehän talvisuuden alussa muistan, että Limber oli alikirjasta, se oli Kouvolassa, jossain hienotelliskeskussa. Minähän kirjoitin kannakselta, että jähän alikirjasti Roger Limberin KPK ja se. Jos tästä kahdesta selvitään, niin mä ajattelisiko olla niin kuin rallin tarvetta. Mä muistan, mulla on vieläkin siinä kirja jossain. Jolloin Limber, että juu, kyllä tästä selitetään ja rallia tarvitaan ja paljon ja hyvin. Joo. Oli hyvin kiitollinen, että oli siis tavallaan jotain työtä turvattu ja olemassa, jos siitä kahdet selittiin. Että kaikkea tällaista, kun sitä on. Sitten tuota 55, joo, tuli 60-luku, siinä tapasit sen murros. Tavallaan siinä tuli skandia musiikkia, tuli vähän erilaista musiikkia sitten. Se oli yksi juu, mutta tuosta täytyy kertoa yksi juttu tässä, kun mä kerrus tämä background-katalogin pekkominen, niin nämä monet tämmöiset kukki ei ymmärrä ollenkaan tätä Finskandia-ajatusta. Se ajattelee vaan, että Skandia yksi kaikki. Ja minä sanonkin virta palaudessa, mikä tämä oli, että nähty tässä Paavo Einio, joka vähän parit vuotta sitten oli minun ja Fatserin hirvittävin vastustaja, ja me ei paljon tunnetta toisiamme, että nyt me ymmärretään tämä kokonaan ajattelu täysin, mutta te ette ymmärrä ollenkaan, että on se kyllä perkeleen kummasta. Ei niin ole nauru. Sellaisella huomartana kaveri. Ja älyä tietysti, että jos kerran penkotaan vanharimet tuonne pitkällä siirryllä, niin se pitää penkoa kaikki yhdessä ja kyllä. Silloin saada hyviä kokonaisuuksia, ei muuten saa.
Että kierros on mennyt siinäkin umpeen nimenomaan, kun sä puhut Skandiasta. Näin, että, no. Että Pauli, ne kyllä ymmärtää, me ollaan täysin samalla laatuvuudella kaikissa asioissa. Ei mitään erityisestä mistään. Mutta monet muut ei ymmärrä ollenkaan, mistä on kysymys. Onneksi Vestö ymmärtää ja jos sanot, jos näissä, mitä tarvitaan toteuttaa, niin tulee semmoisia erimielisyyksiä, miten me ollaan keskenämme siihen ratkaista, niin mikä on se porras, minkä voidaan valittaa, että se on hän, jotta sitten on mitä hänää, kyllä sitten pärjätään. Silloin on kysymys, että mitä tehdään, tehdäänkö vai eikö vai mitä tehdään. Silloin on raukalla hirveästi duunia. Vestöllä? Niin. Käy säädys. Että saa väärää informaatiota tai puutteellista informaatiota, se on kaikkein pahin. Se ei voi ratkaista määrättyjä asioita, että kun ei se tiedä tarpeeksi niistä. Se on kaikkein pahin juttu. Sääliksi mun kerran. Sillä siihen Vestöön perusolemus, sehän on sympaattinen. Sehän on, kun se istuu juomaan sen kanssa konikkia, niin sehän on helvetin sympaattinen. Se on joutunut pahaan rakoon. No tätä... Mennään vielä sitten, se tavallaan se Ruma Rillomäri kausi päättyi, kun tuli sitten Skandia, tuli se uusi yhtiö, joka oli jotenkin näitä moderneja jatsattuja systeemeitä. Ja, miten sä koit sen vaiheen silloin tuollaisena vanhan jatsin? No mutta se, tavallaan mä harmitti, että juuri tällä, mikä voisi...